Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Ja oikein hyvää ystävänpäivää teille kaikille siellä katsojille. Ja sen kunniaksi nyt Miffelin kanssa ollaan sitten rakennettu taas tämmönen erikoinen paikka tänne, jos ihmettelette mikä näköistä tää on. Eli tää on tehty tänne vanhaa, mikä meillä on toi paikka. Niin, ei näytä liikaa. Jatkettiin tänne sitä. Niin, mennään katsomaan mitä me ollaan saatu täällä aikaiseksi. Lisää huvipuistoja. Eli katsotaan kohti Lemmen jokea ja rakkauden siltaa. Hyvää ystävänpäivää kaikki te siellä. Kyllä. Mennään sitten tuohon, tuleeks Miffelikin? Näin. Ja lähdetään painamaan eteenpäin. NYT nyt. Jaa, otin paras lähen. Wow, siinä on hieno, hieno sydän tehty. Ja sitten mennään jatkaa. Tänne haluatko Miffeli olla vaikka eessä? Tämä on Lemmenjoki. Lemmenjoki, joo. Mennään. Onko se mukana? Eteenpäin. Joo, mukana ollaan. Mennään tälleen hienosti. Oho, nyt mennään vähän vielä. Miffeli ei saa oikein ohjailla. En. Tää ei se haittaa. Hui. Siinä on rakkaus. Joo. Ja nyt, mikäs tää? Oliks tälle jotain hienoa nimeä? Tää on vaan tunneli. Tunneli. Okei. Okay. Wow, pyöritään ympyrää. Wow, ja siellä menee hienosti tolleen vesi. Ja laavaa wow. Oli sitten siinä alla, mutta se ei oikein näkynyt. Okei, no se ei oikein. Voidaan käydä katsomassa. Mm. Ja tässä on alla noi merilyhdyt vai mitä noi oli? Aa, joo. Olipas hienosti. Valaisee sitten pimeä. Niin, sun pää vähän tärisee. Tärisee. Joo, käänny. Niin. Joo. Joo, mennään sitä. Mitäs täällä on? Nauttikaa romanttisesta illallisesta. Oo, mennäänkö me? Miten mä pääsen pois? Onks meillä romanttinen illallinen, niin syödään kakkua yhdessä. Joo. Toivottavasti sulla on nälkä. Mulle ei ole. Kova nälkä. Mulle ei ole. Amma! Melkein vedettiin koko kakku. Jees, hienosti saatiin. Illallinen päivällä. Joo. Joo, toi oli tämmönen vähän lyhyt, kun meillä tuli vähän extemporeita ja kun meidän piti aloittaa se yksin peli, mistä me tehtiin ensimmäinen jakso, mutta sitten mä ajattelin, että ei viitti vanhaa maailmaa heittää, että vaikka se Ender-portaali ei tässä toiminutkaan, niin tehdään sitten, että jos sinne tarvii mennä, niin sitten vaan palata tänne alkuun, jos sinne haluaa mennä. Wow. Eli toi portaali tuolla, että vaikka se poistaa, niin se tekee aina sen sinne, niin jos tarvii, niin eli säästetään nämä tänne kuitenkin sitten. Ja sitten on se pilvilinna siellä, niin jatketaan tästä eteenpäin sitten noita jaksoja. Eli tämäkin on nyt sitten 56. Minecraft-jakso ja ystävänpäivän spesiaali. Mut joo, tommonen hieno oli. Saatiin tehtyä tähän nopeasti, että kerätään vielä tämän teille näyttämään, niin valitettavasti tämä jää vähän lyhyemmäksi. Mutta mennään katsomaan vielä, pistetään toi huijauksen päälle. Aha. Noin. Mä saan kirjoittaa. Ja tässä tosiaan toi saarikin tehtiin vähän sydämen muotoiseksi. Siihen voidaan sitten vielä jotain kikkailla, jos halutaan. Mut joo, tän näköinen tää nyt on täältä ilmasta. Käydäs kattoo vielä. Täällä on se laava. Joo, käydä kattoo ne laava. Tuolla on ei se oikein, pimeällä se näkyy kivasti sitten. Joo, nyt ei näköjään vaan. Kokeillaan se muuten, jos se pimeällä kerta näkyy, niin mikähän sitten on pimeä? Onko se tuhat? Sitten kun mä en muista yhtään näitä. Aurinko paistaa vielä. No joo. Joo. 50. Ei. 500. Eikö tää nyt pimene? Okei. No, mä en muista mikä se oli. Nolla ainakin, että tulee päivää. Mut se näkyy sitten illalla pimeällä paljon hienommin. Ehkä nähdään se seuraavissa tulevissa jaksoissa. Mut joo, tossa oli toi. Onks tälle joku hieno nimi tälle lopulle? Mikä se voisi olla? Niin. Ootsä keksinyt mitään hienoa nimiä? Sille mä keksin. Joku tunneli, mikäli. Rakkauden tunneli. Niin. Joo, näin kyllä hieno. Ja sitten tässä on tää rakkauden silta, mikä mentiin tuolta alta. Sieltä Miffeli yrittää uida, se voi olla vähän huonoa päästä. Ja tässä tosiaan sitten meni toi itse
tämä vesiputous. Lemmenjoki. Mikä tää on? Lemmenjoki. Lemmenjoki, niin, joo. Niin, kyllä. Nyt ei ollut joutseni valitettavasti, millä mentiin niin. Mippelin kanssa. Mutta toi ajoi ihan hyvin asiansa. Ja tuohon tosiaan loppui sitten toikaltaas toikin vielä täältä vähän tälleen kauempaa. Eli tolleen hienosti sydämen läpi mentiin siinä ja tommonen pieni alaku. Noin hienosti, siinä on poikien ja tyttöjen väriä. Niin ei voi pelkkää pinkkiä olla, vaikka se kuuluukin toi ystävänpäivä vähän siihen enemmän pinkkinen. Mut joo, toi on tommonen hieno, saatiin tehtyä siitä pikainen ystävänpäivä putous linjasta joku semmonen. Ja sitten mulla kävi semmonenkin villi idea mielessä, että kun tässä on näitä pyhäpäiviä ollut, eli kun tonne on Miffelilandia tehty ja sitten tehtiin tonne mulle se synttäri. Ja se Halloween-juttu on siellä. Halloween on, joo. Se on siellä vanhassa paikassa, mutta se periaatteessa ehkä voitaisiin siirtää tänne. Eli kun tämähän on tämmöinen saari, se jatkuu vähän matkaa vielä tonne, niin mulla on semmoinen villi visio tässä, että tehtäisiin tästä tavallaan semmoinen huvipuistosaari kokonaan. Elikkä tehtäisi tänne sivuille näihin pikku, koska täällä toi loppu. Nyt vähän huijataan vaan tässä kohtaa. Mutta sitten kun mennään taas pelailemaan, niin siellä ei kyllä sitten huijata. Ainoastaan noi tommoset spesiaalit. Niin täältäkin menee, niin pystyttäisiin tekemään tästä semmoinen vähän niin kuin huvipuistosaari. Että rakennetaan aina vähän väliä tänne lisää jotain, tulee noita spesiaalipäiviä. Niin katsotaan, mikä se seuraavaksi tulee. Varmaan pääsiäinen. Niin, pääsiäinen. Sitten saadaan tehtyä tänne joku lisäke. Ja sitten katsotaan, että jos saataisiin jotakin yhdistettyä noin kaikki, niin se olisi tosi siisti, mitä tuli semmoinen villi idea tuossa mieleen. Mut joo, toi oli tommonen hieno, pikainen ystävänpäivän jakso. Ja tosiaan tämän jälkeen sitten rupeaa tulemaan taas niitä normaali jaksoja. Niin. Tuleeko Miffeli tänne? Mennäänkö sinne syömään? Syömään, niin. Vaikka nyt ei kreatiivimuodossa pystykään syömään, mutta jäädään tähän. Hienosti. Noin, saatettu siitä kuva hienosti sitten tonne. Joo. Ja oikein paljon kiitoksia Miffelille, kun jakso rakentaa ja ideoita. Tämäkin vähän autoin niin, siinä. Niin, autoit aika paljonkin. Niin, mutta saatiin tehtyä teille sitten. Niin, mutta oikein paljon vielä hyvää ystävänpäivää kaikille. Joo, hyvää ystävänpäivää. Olla kiltisti ja muistaa ystäviä. Kiitos sinulle kanssa. Ja muistakaa ystäviä ja kaikkia vanhempia, läheisiä ja kaikkia. Ja kiitos kun katsoitte. Mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on Miffeli. Ja tää on Minecraft ystävänpäivä spesiaali ja me nähdään ensi jakson parissa. Se on siihen asti. Moi! Moikka!